Hei! Esittelen seuraavaksi lyhyesti kolme tekijää, jotka väitöstutkimukseni mukaan vaikuttavat digitalisoitumisesta syntymään suorituskykyyn PK-yrityksissä. Ensimmäisenä tekijänä on yrityskulttuuri. Jos esimerkiksi yrityksessä olevat asenteet ja ajatukset digitalisoitumisen mahdollisuuksien ovat positiivisia ja yrityksessä ollaan valmiita hyödyntämään digitaalista teknologiaa, tällöin sitä myös todennäköisemmin käytetään ja yritys hyötyy käytöstä. Jos taas digitalisoituminen ei juurikaan napostele, hyöty voi jäädä saamatta. Toinen tekijä on suunnitelmallisuus, eli suunnitelmallinen lähestymistapa digitalisoitumiseen saa todennäköisemmin aikaan positiivisen vaikutuksen, joka näkyy suoriutumisessa verrattuna siihen, että suunnitelmia ei olla tehty. Kolmas ja viimeinen nosto liittyy yritysten kykyyn toimia kumppaneiden kanssa. PK-yritykset harvoin valmistavat tuotettaan alusta loppuun saakka yksin, minkä vuoksi kumppaneiden merkitys yrityksen toiminnassa on tärkeää. Digitalisoituminen vahvistaa yritysten kykyä toimia kumppaneidensa kanssa ja tämä näkyy myös parantuneena suoriutumisena. Loppuun vielä lyhyt esittely, eli olen Tuire Hautala-Kankaanpää ja toimin tutkijana Vaasan yliopiston johtamisen akateemisessa yksikössä. Väitöskirjassani selvitin, miten ja missä tilanteessa digitalisoituminen parantaa yritysten suorituskykyä. Jos aihe kiinnostaa, toteutamme parhaillaan Vaasan yliopiston ja SEAMKin kanssa Diginet-hanketta. Hankkeessa keskitytään PK-yritysten digitalisoitumiseen erityisesti verkoston näkökulmasta. Tervetuloa mukaan!